Iris, Iris. Korppi on karannut vankilasta. Avaa televisio äkkiä. Todennäköisesti hän yrittää poistua maasta. Ja siksi poliisi on ryhtynyt valvomaan kaikkia lentokenttiä, satamia ja rajan ylityspaikkoja. Viranomaiset ovat saaneet vihjeen siitä, että joku vankilan työntekijöistä on ehkä auttanut Korpin pakoon. Maassamme on yhä jäljellä entisen korppipuolueen uskollisia jäseniä ja heidän uskotaan auttavan pakenijan ulos maasta. Palauttaisitko tämän hänelle? Totta kai. Vienkö hänelle sanankin? Ei, mehän tapasimme juuri toissa päivänä. Hyvä on, vien sitten tämän. Kiitos. Kuule, Iris. Mitä niin? Yhden asian voit silti kertoa. Kerro minun ehdottaneen, että hän keskeyttäisi alfasäteilijä koskevat tutkimuksensa, sillä jos joku ilkeämielinen pääsee käsiksi tutkimuksiin, niiden pohjalta voi kehittää hirvittävän tuhoaseen. Minä kerron. Halo, professori von Pallas. Tämäpä kummallista. Hän lupasi olla paikalla. Onko hän mennyt ulos? Oletteko te siellä? Ei pihaustakaan. Kohtele häntä nätisti. Ei, mutta... Minulla ei ole hätää. Karkasit vankilasta, Korppi. Totta kai. Minun paikkani ei ole vankilassa, ettes tiedä. Etkö sinä ole Alfredin tyttöystävä? Minä olen Iris Vana. Ai Iris, hauska tutustua sinuun. Minä kysyn nyt viimeisen kerran, professori. Missä ovat alfasäteilijän piirustukset? Sanokaa äkkiä. Lasken nyt kolmeen ja jolle kuule vastaustanne, minä suuntaan aseeni tähän nuoreen neitoon tässä. Yksi. Kaksi. Ei, älkää. Ei, älkää kertoko. Hiljaa. Kolme. Hyvä on, minä kerron. Pankaa se pois. Missä ne ovat? Ne eivät ole vielä valmiit. Missä ne ovat? Tuolla kolmannella hyllyllä. Iris. No, tässähän ne ovat. Ovatko nämä aivan varmasti oikeat? Ovat, mutta ne ovat vielä kesken. Jos ilmeneekin, että ne eivät ole oikeat, Iiriksen henki voi olla vaarassa. Voi Iiris, mitä te hänelle teette? Otan hänet mukaani ja kysyn nyt vielä kerran, ovatko piirustukset oikeat. Totta kai ovat, ja Iiristä te ette vie minnekään. Valitan, mutta siihen en suostu, professori. Tarvitsen panttivangin suojakseni poliisia vastaan, kun pakenen ulkomaille. Mikä tuuri minulla kävikään, sain Alfredin tyttöystävän panttivangikseni. Sovitaan niin, että minä lupaan olla kertomatta poliisille, kuka vei piirustukset, jos sinä vain jätät Iiriksen rauhaan. Saatte kertoa poliisille kaiken, mutta vasta 2 tuntia lähtöni jälkeen. Kuinka niin? Kertokaa myös, että minulla on panttivanki. Ja minä saatan ampua hänet, jos poliisi lähtee perääni. Eikö kannattaisi harkita vielä? Ei, te otatte nyt unilääkettä, älkääkä ollenkaan pelätkö, te heräätte kyllä 2 tunnin kuluttua, sillä välin minä ehdin kadota, joten juokaa tämä. Onko heille johtolankoja? Ei, poliisi ei ole saanut selville mitään. Hän on varmastikin painut ulkomaille.
Sitä poliisikin epäilee. Ehkä Morenaa. Ei, sitä he eivät usko. Miksi ihmeessä poliisi on viivytellyt 2 päivää? He eivät pääse käsiksi Korppiin, koska Iiris on hänen panttivankin. Kunhan pelkäävät. Voi Iiris, missä sinä olet? Kuule, Alfred, oletko unohtanut? Sinulla on syntymäpäivä. Väliäkö sillä on? Oikeastaan olet. Katsotko sinä tuota, isä? En. Sulje se sitten. Sopien se. Korppi. Ei vaan te kaikki siellä vesimaassa. Niin, minä tässä Korppi, mutta en voi paljastaa olinpaikkaani vain sen, että olen kaukana ulkomailla. Hän on kaapannut TV-kanavan. Alfred, katsotko sinä TV:tä? Tuo Iiris takaisin. Iiris? Voi hyvin, katso itse. Iiris. Kaikki on hyvin, Alfred. Minulla ei ole hätää. Oi Iiris, rakas. Rakas Alfred, hei hei. Eiköhän se riitä. Alfred, jonokus kvak. Olet jo pitkään työntänyt nokkasi minun asioihin ja aiheuttanut minulle niin suurta vahinkoa, että minä vaadin 10 000 kultarahaa lunnaina Iiriksestä. 10 000? Heti kun olen saanut summan, saat Iiriksen takaisin, onko selvä? Lupaan sen tässä kaikkien katsojien edessä. Tämä on aika kaukana, mutta haluan, että tulet tänne. Pysy kanavalla. Saat ohjeet 2 tunnin kuluttua. 10 000 kultarahaa, se on mahdotonta. Ehkä kannattaa laskea, paljonko saamme kasaan. Ei se onnistu kuitenkaan. Vakilla. Katselin juuri televisiota. Korpin olinpaikan voi selvittää. Tulee heti käymään laboratoriossani.